Heiskanen ehtii päätyyn ensimmäisenä, pelaa sinne maalin eteen! Ja Juha Jääskä tulee oikeaan aikaan oikeaan paikkaan ja iskee tämän sarjan avausmaalin, kun 12-22 on pelattu ottelun avauserää. Nyt nukahtaa Kärppien puolustus ja paikalla on Juha Jääskä. Leskinen siihen viivaan, Niklas Lasun paikka, kiekko maalin eteen, pelattavissa edelleen! Ja peliin se tulee, sen ottaa Teemu Tallberg. Ja Tallberg rauhoittaa. Sopasen kääntö kohteeseen, Malinen nopeasti Engbergille. Ja Nuorukainen haastaa, ohittaa Vesalaisen rystypuolen ratkaisu. Ja nyt venyttää Veini Vehviläinen. Sitten Oliver Koski, tyhjä maali! Ja Vili Sopanen katsoo! Nuotta on aivan tyhjänä! Ja Sopanen katkaisee pitkän maalittoman kautensa. Vie IFK 2-0 johtoon. Siitä Ronkainen eteenpäin. Vielä joutuu Ruohomaan hakemaan vauhdit. Petrel, Tyrväinen, Petrel ja 3-0! Jälleen Kärpät, kädet jäässä omalla puolustusalueella. Ja siinä on sitten niin paljon tyhjää tilaa maalin edustalla, että siinä Tyrväinen, Petrel katsovat, että kumpi pistää. Ja Petrel pistää 3-0. Onpa melkoinen kolmannen erän alku Helsingin IFK:lta. Miika Koivisto viivasta liikkeelle, Sailio hakee väylää, laukaus läpi, Heskan paikka eikä mene millään. Vielä Lankinen tulee ja liukkuu siihen eteen. Koivisto pitää paineen hyökkäysalueella Osteen välissä. 2,5 minuuttia Kärpillä aikaa, Mäenalainen laidalle, liian vaikeaan. Haataja puskee keskialueelle, Tyrväinen, Haataja, tyhjä maali ja siitä kiekko maaliin. Ja se on tämän ottelun viimeinen sinetti. Juha-Pekka Haataja, numerot 0-4. Ja IFK ottaa tämän sarjan ensimmäiseen otteluun ison ryöstön Oulusta. Humaloja riistää keskialueella, Sailio tulee hyökkäys sinisen yli. Heittää sinne laidalle. Kärpät liikuttelee kiekon, Sailio vapaana, laukaus! Ja siihen murenee puolestaan Kevin Lankisen unelma. Nolla pelistä, mutta tuomarin käsi on pystyssä. Onko siinä maalin edustalla vielä jotain sellaista, mitä tarkastellaan? 32 sekuntia varsinaista peliaikaa jäljellä. Sieltä väkivaltaisuutta näyttää vielä Aleksi Rantala. Mutta tämä maali tuntuu kelpaavan, joten Sailio murentaa sitten Lankisen unelman pudotuspeliuransa ensimmäisestä nollasta tähän.